Oikein hyvää päivää täältä U-studioista orastavan jetlagin tuoksun keskeltä. Nyt on tultu New Yorkissa takaisin ja vähän on sellainen orastava, tiedätkö, sellainen, miten sen voisi sanoa, jähmeä kevätfiilis, mutta sellainen olo ei ole tällä hetkellä Porissa. Porin Ässillä 14 voittoa putkeen SM-liigassa, sama kuin voittaisi yhden neljäsosan kokonaisesta pelikaudesta yhteen tuupiin. Onko tässä siihen enää mitään järkeä? Pitäisikö kausi lopettaa tähän, ässät palkitaan mestaruudella ja katsotaan sitten, miten taas ensi syksynä jatketaan? No kyllähän tämä vähintään hatunnoston paikka on ässien suuntaan, että näytti, että kaikki on jo mennyt. Ja sitten kun se pohjakosketus tuli, niin sitten joukkue ja valmentajat, organisaatio tulleet, pelanneet huikean kevään ja pelanneet itsensä eräänlaisen, voiko enää puhua edes mustan hevosen asemasta, vaan ihan niin kuin potentiaalinen haastaja sinne ihan päätyyn asti. Ja sehän ei oikeasti siis... Mietitään sanaa haastaja, niin senhän pitäisi olla sellainen, joka on yllätysvalmis muita kohtaan, mutta kyllähän ässät on tällä hetkellä ykkössuosikki, kun lähdetään miettimään. Siinä on jokerit ja ässät ja jyp. Sitten on kaikki muut, ainakin mun papereissa, koska... Mä nostaisin Tapparan vielä siihen ehkä. No siinä ja siinä, mutta kun puhutaan tällä hetkellä ihan puhtaasti voittamisen kulttuurista tavasta, miten käännetään pelejä voitoksi, niin kyllähän ässät on ihan ylivoimainen joukkue SM-liigassa siis kääntämään tasaisia matseja, yksittäisillä maaleilla, yksittäisillä kiekon riistoilla, yksittäisillä kulmapeleillä voitoiksi, niin kuinka merkittävää tämä on, kun mennään kohti pudotuspelejä, että täältä löytyy yksi tällainen joukkue, joka on itse asiassa pelannut jo 15 matsia putkeen playoff-jääkiekkoon. Vai loppuuko siinä myös pensa jossain vaiheessa? Mä en nyt usko, että pensa loppuu, ei fyysinen, ei henkinen, mutta kyllä se sitten on kuitenkin uusi maailma, ja ässillä on edessään sitten käsiteltävänä myös tappioita, että monestihan on nähty niin, että joukkueet, jotka sitten menee päätyyn asti, niin ne kokee vaikeuksia siinä vähän ennen pudotuspelejä näitä, mutta nyt on mielenkiintoinen katsoa, että kuinka käy ässille, kun on ollut pelkkää menestystä menestyksen jälkeen, mutta kyllä mä arvioin, että se arki tulee vielä eteen ja sitten ässät vielä kerran punnitaan uudestaan, mutta että kiistatta ässillä on elementtejä ja mahdollisuuksia voittaa ne tulevat vaikeudet, mitä kiistatta tulee sitten eteen pudotuspeleissä. Kelle tästä menee itse asiassa se iso hatunnosta tästä koko keissistä? Kuitenkin se, mitä siellä tapahtui silloin pohjakosketuksen jälkeen, niin kapteeni Ville Uusitalo kasasi koko joukkueen ympärilleen aamupalveluissa. He sopivat pelaajien kesken, että tavataan jo puoli tuntia normaalia aikaisemmin hallilla. Ja ne jokainen kirjasi yhden asian ylös, että hei, mä tuon tämän aspektin mukaan meidän pelaamiseen. Mä kannan siitä ylpeyden loppukauden ja näin poispäin. Niistä tehtiin sellainen huoneen taulu. Ja niillä on nyt napattu 14 voittoa putkeen näillä eväillä. Niin onko tämä Uusitalon tavallaan niin kuin kapteeniteko, onko tämä Antti Rannan jumalamoodi, onko tämä Veli-Matti Savinaisen joku henkilökohtainen kosto mediaa kohtaan, vai mikä tässä on taustalla, että yhtäkkiä isät voitetaan kaikki? Ja unohtamatta valmentajia, unohtamatta organisaatioita, että se laivahan kynti niin syvällä, että jossain kohtaa mun tietojen mukaan Pekka Virran piti ottaa nyt jo niin kuin samalla lailla kuin Tuokkola otti Ilveksen. Ja Pekka Virta kieltäytyi siitä ja sanoi, että kyllä tässä kohtaa pitää tukea Kari Kiveä ja näin. Että se on ollut niin lähellä se todella kova nitkahdus, että mä en usko, että jos Virta olisi ottanut kesken kaiken sen, niin hän olisi saanut sitä tämmöiseen lentoon. Eikä kyse ole siitä, että Virta olisi huonompi tai parempi valmentaja kuin Kari Kivi, mutta tässä on niin monta monessa, että tätä on oikeastaan niin kuin jälkikäteenkin aika hauska sitten tulla tarkastelemaan, että mikä kaikki lopulta vaikutti siihen, että ässät sai ikään kuin kurssinsa käännetty. Eli sä itse asiassa haluat uutisoimaan, että ihan yllättäen ympistä ei ollut mitään puhetta ennen lähetystä, eli siis siellä oli jo mietitty, että heitetäänkö Kari Kivi ulos ja otetaan Pekka Virta ja laitetaan jo ensi kausi käyntiin, koska periaatteessa ei ollut mitään hävittävää tai voitettavaa enää tämän kauden osalta. Tällaiset tiedot mulla on sieltä ässien ytimestä, mutta toki en mä voi 100% näin sanoa, mutta aika varmasti kyllä. Mutta miten tällaisen jälkeen? Miten valmentaja suhtautuu siihen, kun sut on tavallaan vähän jo kerran pistetty asetelmaa, että sä kävelet siinä lankulla ja on kysytty jo tulevalta, että hei, totta kai Kari Kivi saa siitä jotain muuta reittiä ja sitten kuulla siitä asiasta, niin onko se sen jälkeen se valmentaminen on helpompaa vai vaikeampaa sun mielestä? Voiko se olla jopa helpompaa, että hei, nyt mulla ei enää mitään hävittävää? Mun mielestä Kari Kivessä kävi niin, että kun hän sai tietää, että ei tule jatkoa ässiin, hän kipuili ja oireili sitä semmoisen 1,5 kuukautta. Oli jopa aiheuttamassa omilla toimillaan ja valmentamisen semmoisella mököttämisasenteella sen, että joukkue meni vaan syvemmälle ja syvemmälle. Mutta samaan tapaan, kun sä kuvaat Uusitalo on koonnut pelaajat, että mitäs tässä on enää menetettävää, niin ihan varmasti Kari Kivellä valmennusjohdolla on käynyt semmoinen ilmiö tuossa, että on todettu, että nyt ei kerta kaikkiaan enää huonommin tästä voi mennä, että otetaan rentous mukaan valmentamiseen ja katsotaan, mihin se sitten johtaa, ja niin. Siitä se ketsuppipullo sitten aukesi.
mietitään sitä vielä, että yleensä pelaathan katsoo ottelukalenteria näin, että hei, nyt on tuota vastaan tuolla ja tuota vastaan tuolla, niin Ässät on saanut tässä nyt viimeisen kuukauden aikana ihan erilaisen sävyn siihen, että missä heidän joukkueen nimi lukee ottelukalenterissa, kun sitä lähdetään ympäröimään. Niin kyllähän fakta on tällä hetkellä se, että muut SM-liigaseurat pelkää Ässiä. Ja kaikki haluaa väistää Porin Ässät nyt ainakin puolivälierä vaiheessa. Siinä näyttäisi tällä hetkellä, että siinä tulee Kalpa vastaan. Niin onko se ylikävely? Onko se taas tilanne se, että Kalpa lähtee laulukuoroon jo puolivälierissä vai miten tästä edetään? Ässät on paha kelle tahansa tässä, mutta niin kuin mä sanoin, niin pikkusen tämä runkosarjan lopun kiito neutralisoituu ja ikään kuin lähdetään sitten puhtaalta pöydältä. Että niin paljon Ässille tästä huikeasta keväästä tai sitä alkukeväästä ei ole apua, kun voi saattaisi kuvitella. Mutta kyllä mä tohon yhdyn, että pikkusen siellä vastustajat vähän kattelee, että kun ei vaan tulisi toi Ässät nyt vastaan. Kuinka paha se on muuten itse asiassa Ässille? Siinä on yli viikon tauko ennen kuin runkosarja loppuu ja siitä, kun jatketaan taas sitten puolivälierä sarjaa, niin kuinka paha on se, että hän joutuu tulikuuman mopon parkkeeraamaan hetkeksi siihen kadunlaitaan ja odottamaan viikon, kun on kulkee, siis kyllähän sä tiedät, että se kun kulkee, niin silloin haluaa koko ajan kentälle, haluaa koko ajan pelata, haluaa koko ajan ratkaista ja astuu esiin omien fanien edessä, että sitä ei malta mitenkään odottaa. Niin miten valmennuksen tulee käsitellä tämä poikalauma tavallaan, että ne pysyy housuissaan sen viikon ajan? Ei se ihan yksinkertainen tehtävä ole, kun se kevätkiima on lähtenyt vähän niin kuin varhain päällensä, niin siinä on pikkusen toppuuttelemista ja kuitenkin sen vireen säilyttämistä. Ja tässä suhteessa olet ihan oikeassa, että on eri asemassa olevia joukkueita. Ässille sopisi varmaan ihan hyvin, että mentäisiin joka heti toinen ilta tästä jatkettaisiin eteenpäin. Niin. Sitten joku HPK on ihan niin kuralla ja elää niin kuin kädestä suuhun, että HPK taas tarvitsee tämän viikon paussin. Että siellä on erilaisia joukkueita tässä suhteessa. Onko tämä, myöntkö, että tämä on hengenvoitto materiaasta ja pelitavasta tämä? Se silloin aikoinaan 2006 ilmoitit, että ei ole olemassa mitään porilaista hulluutta, mutta kyllähän tässä nyt jotain omituista on näin niin kuin henkisellä tasolla, vai onko tämäkin nyt joku kiekokontrollijuttu tai joku jättösyöttö tai niin, taustakuvia? Joo, sanotaan silloin, kun Ässät oli kaikkein heikoimmillaan, niin mulla oli semmoinen jännä tilaisuus olla yhteyksessä Karri Kiven kanssa, niin mä sanoin Karri Kivelle, että te pelaatte loistavaa jääkiekkoa. Se rakenne oli viimeisen päälle kunnossa, mutta se ongelma oli siinä maalinteossa ja näin, ja Kirvikin oli vähän, että oho, ootko tätä mieltä näin. Mutta fakta on, että se rakenne oli kunnossa, ja nyt on tullut sit näitä asioita, mitä säkin tässä nyt esittelet sitten. Niin. Mutta ilman sitä rakennetta 2006 tai nyt 2013, niin ei siitä mitään tulisi. Vaikka olisi minkälainen henki ja annetaan liian pitkiä syöttöjä sinne laiturille, niin huikeita laituria ei ole, joka siellä pystyisi pelaamaan. Mutta kun rakenne on kunnossa ja sitten tulee tätä porilaista hulluutta, niin jos nyt käytetään tätä termiä, niin sitten tulos on tänne. Ylipäätään se, että kaikki on samalla sivulla, niin se lienee keväisiin kuitenkin se kaikista tärkeä. On se pelitapa sitten pystysuunnan lätkää tai huippumoderneen kiekottelu tai näin poispäin, niin kunhan kaikki on samalla sivulla. Kyllä, se on se tärkeä asia. Ei ole parempia ja huonompia pelitapoja sinänsä, mutta on tärkeää, että kaikki on sillä samalla pelikirjan sivulla. Voittaako Ässät mestaruuden? Ei. Totta kai voittaa. No niin, nyt on debatoitu Siivosen kanssa nopeasti kahdella sen verran Ässien mestaruudesta, mutta me jätetään totta kai vielä isommat ammukset piippuun sitten, kun siirrytään pudotuspeleihin, mutta Ässät on ottanut 14 voittoa putkeen ja se puhuu puolestaan ainakin tähän saakka, niin ei muuta kuin kiitoksia seurasta.